Karhunpesäkivi tuli katsottua ja saksalaisten asema, kenttähuoltolla, pesulla ynnä muut. Siellä oli vanha ruhjottu liesi. Ja näin se on 3 asteen lämpötilassa kiva jatkaa sitten Inariin, josta jatketaan Karigasniemelle ja tankataan siellä. Eilen iltasella tuli sadetta oikein kunnolla ja no, sehän sitten iltayön aikana lakkasi ja aamu oli semmonen kylmän kuulas. Eikä tässä nyt sadetta pitäisi olla tälle päivääkään luvassa. Sen nyt sitten näyttää, mitä kaikkea keliä saadaan. Joo, ja illalla Honningsvågiin, jos herra suo. Mahtava hienoa tämmöisessä porukassa liikkuu. Ei pelkästään sen takia, että tää jono on komea ja täällä on mukavaa olla, vaan sen takia, kun täällä on hienoa porukkaa. Taas tälläkin reissulla tulee uusia tuttavia. Ja aina jokunen semmonen foorumi-nikki saa kasvot. Jaha, Kaamasen vanha lentokenttä ja täällä on kans sitä Lapin sodan juttua ja röystettä ja kerro. Siellä löysit kovan kohan. No se on joskus vuosikymmeniä siihen jätetty mua varten. Sivujalan, apujalan tukilätkä. Jaha. Nytkö tässä piti hetki jutella ja sittenkö käydään tuolla, jotka haluaa? Että tässäkö on ensin tutustuminen ja sitten tuon lentokentällä kävellen, juosten vai pyörällä? Ei mitään tietoa, mutta varmaan selviää. No äsken just tähän tullessa huuressen sano radio. En kuullut, pätki niin paljon. Nyt sä jouduit sen kimppuun. Mä oon nimittäin hädin tuskin puolet huurteen jutuista kuullut. Joo. Välillä kuuluu hyvin. Mitä? Välillä kuuluu hyvin. Mut sit se on sitä välit kasvo jonkun verran, niin se teki etävää. Joo, tällaista näin. Joko teillä on kylmä? Ei vielä. Sitten jatketaan ajamista. Jaha. Jaa. Lentokenttä Kaamanen. Lähdetään tästä näin. Osa porukasta kiertää tuon lentokentän. Tsekkaamassa, katsotaan. Tehdään katsastus sinne ja maanmittaushallituksen katselmus. Että kuin siellä käy sitten.
No mikäs se täällä on? Oho! No nythän mä tulinkin sitten oikein pehmeelle tänne näin. Taas visiiri alas, niin ei oo sitten ihan silmät vedessä. Jee. Yeah. Heti menee silmät. Kun ei tohon nähä mitään. No. Tuolla kaukana näkyy se, mikä on niinku nykyään jollekin kevyt pienelle lentokonetoiminnalle jotain ratamerkkejä, kiitoratamerkkejä, valkoisia kanistereita ja itse asiassa vessanpöntö, lavuaari. Niilläkö ne on sen kiitoradan nyt niinku merkannut? Ah, okei. Okay. Käyhän se näinkin. Ja kaikki muut tällaiset. Nää, kato. Tänne vaan. Täällä on jotain. Oppista noin. Täällähän on hyvät tiet. Noin. Tää on nyt sitten se lampi, jossa piti olla montako hyökkäysvaunua ja Messerschmittejä ja kaikkia tossa. Ei sieltä Lapin lisää, siinä on kuitenkin. Perseet. Ei pian löysätä kaasua kovin aikaisin. Katos, täällä on nyt niitä korsut ja kaikki. Joo. Se oli mukava umpiperä. Me vissi ajettiin vastoin kaikkia ajo-ohjeita. Hei, se on hyvä umpiperä. Onko yhtään paljon takaisin kun lähti? Kukaan ei laskenut. Onko se Jarkko mukana jo? Sitten tänne päähän me jatketaan. No niin, nyt on koko jono kasassa täällä näin. Ainakin on pyöriä niin turkasen vietävä kauhean paljon ja ihan hirveesti kauheesti, että tää on pakko olla nyt meidän porukka. Kärikäs niemi. No niin.
Voihan se maksaa kassalla sitten. Elikkä se sitten maksetaan kassalle. No niin, sittenhän se on hyvä. Pitääkö meidän jokaisen tehdä tää rituaali? Okei, no ei siinä mitään. Eihän sille voi mitään. Itäs siinä Lappiin, se on kaikki on itäs. Kuule, ja. Me ollaan lomalla. No joo, ei sitten ole kiirettä. Tää on sitten hidas paikka, kun te täytyy aina katsoa operoida ja tehdä ne se sakramentit tolle koneelle. Ja. Mut sit maksukassalle. Mä oon nyt tässä niinku 1-2-3 jonossa, niin oikeastaan... Ja kassalla saattaa olla ruu. Kuule hei, mulla on eväät laukussa. Mä luulen, että ei se ole varmaan sen nopeampi yhtään. Tässä ehtii käydä kaupassa, jos haluaa katsoa sen mandariinin hakee. On sulla ahnekone, kun sitä pitää oikein. Onks tossa niinku lentobensiini ja sitten moottoribensiini erikseen? Ei siinä kato, kun... No niin, niin, se on vähän erinäköinenkin tossa noin, kato värinsä puolesta. Onko se lentobensiini kumman puolen? K-Market, sieppi, tuollakin on K-Market. Onhan tää... Eikö meillä ollut tässä joku tauon tapaan? Joo. Karasjoki. Saavutaan Karasjoelle. Ihan läpikulkupaikka meille. Lämpötila on edelleen. Sadetta ei ole. Lunta on tullut paikotellen. Ei nyt ole ihan maahan asti valkoiseksi saanut, mutta kuitenkin todettiin, että luntahan täällä sataa. Taisi olla Suomen puolella vielä. Ja tästä me Karasjoelta jatketaan Lakselvin suuntaan. Sukan varressa pysähytää Skygan varre, jossa on myös suomalainen leirintäalue. Ja sukan varressa niin pysähytää. Käymme siinä ollaan vähän pitemmänkin aikaa tsekkailemassa näitä saksalaisten leirintä ja muu sotilastoiminta-alueita ja rakennelmia. Ruvetaan sitten pikkuhiljaa nousee ylemmäs tonne Tunturiylängölle. Vaikkei tässä nyt kyllä ihan satojen metrien korkeuteen noussakaan, mutta tuossa voi navista katsoa. Me ollaan nyt 170 metrin korkeudessa ja se alkaa siitä vähitellen nousee. Tulee jo 220 metriä. Ja yhä nousee. Metriä tulossa justiinsa. Joo. No on se 200 metriä tultu hetken päästä ylöspäin ja nyt sitten aukeekin näitä komeita maisemia täällä näin kun ollaan Ylängöllä, niin nyt on horisontti kaukana.
Kyllä se on vaan kuule tää luojan luoma paikka täällä näin. Mitä me kuuhun tai marssiin yritetään, kun täällä on niin hienoa?